Neljättäväs. Nikki, älä anna. Älä anna. Estellä on oma maito tuolla jääkaapissa. Anna Nikki tuolta toi Estelle se. Anna se. Kiitos. Sano kiitos. Ihan voi pikku joulu. Nikki osaa sanoa kiitos, joo. Tontus pöydässä ja penkissä. Äiti, hei, vauva heitti tuon lattialle. No joo, ei se haittaa, kun vauva heitti. Onko se iso? Se on vähän semmonen vastarannan kiiski tuo. Äiti, hei, vauva syö! Niin. Se vauva on Eso. Eso. Eso nimeltään, joo. Se on raju tyyppi. Anna Nikelle vähän maisteesta. Mikä tykkäs on kasvasta? Anna tuon leivän murua. Sofia!